No niin, nyt hermoja koitetaan leputtaa vähän pelaamaan tää äijämeeninkiä, eli God of War Collections HD 1080p, eli sit kun mä näen tätä figuurikokoelmaa, niin mulla on tästä God of War 2 tää Kratos-figuuri kanssa, että tää liittyy kans vähän sit niin, nää liittyy niinku toisiinsa nää mun videot jollain tavalla, et tää on se ykkönen, eli sitä en tiedä, voiko tässä skipata, niin kun mä renderoin tätä yhtä videoa tuossa taustalla, niin sit mä nauhoitan tätä toista tässä taustalla samaan aikaan, eli tää on niinku, otetaan nykeen vaan, normaali. Tää on niistä PSP-peleistä tehty niinku tämmönen 1080p-remaster. Joo, eiks mä pysty skipata näitä videoita? No hohojaa, no sit mä en muistaakseni kattonutkaan näitä kyllä. Mielestäni kakkonen on niistä paras. Ja sit nää pelit pitää tietenkin arvostella vaan ja ainoastaan sen mukaan, että millainen se peli oli silloin, kun se oli uusi juttu. Ei niinku vuosien jälkeen. Sellään mä arvostelin sen kakkosenkin, että se on paras niistä. Siinä vaan osattiin eniten jotain. Et kolmonen oli selvästi huonompaa kuin kakkonen. Onko tää liian kovalla? Mä nyt koitan nauhoittaa tätä jonkun reilut 10 minsaa. Enkä mä vaan näkään voi skipata näitä hohoja. Tää on ensimmäinen kuitenkin niistä PSP remaster-peleistä, eli siksi mä nyt pelaan tätä normaalimoodilla. En mä tässä oo päässyt oikein mihinkään, että mä muistais millas tää onkaan. Siinä toisessa mä oon päässyt paljon pitemmälle. No mut nyt näytetään vähän äijäl meininkiä. ProTippejä, kiitos. Näissä kaikissa peleissä on pari samaa juttua, että kaikissa on tää niinku chainblade, ja sitten tässä on tyyliin se, onkohan se 4-4-3 hyökkäys. Joo, se on vissiin toi sama näissä kaikissa peleissä. Ja mut muuten niissä on semmoset erilaiset valikoimat, että jokaisessa on erilaiset spessuaseet ja kaikkea sellaista. Ja sit samaa tietty tää brutaalinen äijäilymeininki, mikä on just asiaa näissä. Sitten mä tossa yhdelle tutulle esittelin tätä just tätä PSP-kokoelmaa, että mä näytän, että hei, kokeillaanko tällaista peliä. Sitten se ei ollut tyyli se henkilö, siinä ikinä ennen pelannut näitä pelejä. Sitten se oli ihan sellainen, että holy shit, dude, tää peli on ihan kymppikamaa niinku. Että niitä ei kyllä onkin, tää on niinku. No tästä voi sanoa aika paljonkin hyvää tästä pelisarjasta kyllä. Toi näyttää jotenkin, että tuossa ruutu olisi rajattu vähän oudosti, kertoi toi niinku mun niinku heattipalkki meni yli tosta ruudusta, eli VTF. Voisi katsoa, onko sen oikein rajattu jossain vaiheessa, mutta emme nyt ehkä sitä tätä videoa varten biitistä tehdä. Joo, ja kaikissa näissä peleissä on semmoinen, no on se ehkä kaikissa peleissä, että tekee tämmöisiä väistöjä niinku tämän mukaan, että kamera on niinku pultattu tiettyyn kuvakulmaan, sit arkkuja availlaan kaikesta. Ja normaali modeli tää on suunnilleen aika helppoa, mut sit yleensä niissä on joku 4 tai on ainakin 4 vaikeutta. Et sit sillä vaikeammalla vaikeudessa on oikeesti semmoista niinku perseenraiskausta. Et oikeesti jos sitä tiedät, mitä sä teet, niin sä et päästä pois läpikään kylläkään. Muistat mun pikkuveli Thread Isle, tietenkin kenenkaan me ollaan tahkattu suunnilleen kaikki mahdolliset pelit läpi, niin sit se koitti sitä kakkosta semmoinen, että se koitti heti niinku titaanimoodilla vetää läpi sen, eli vaikeammalla. Se ei tietenkään onnistunut, siksi ei päässytkään siinä pelissä mihinkään kertaan. Siinä pelissä se titaanimoodi oli vaikeampaa kuin Gaad-mode siinä ykköspelissä. Eli nyt tää on bossi, sen mä muistan. Tän mä pääsin tässä kerran, kun mä testasin jopa. Et nyt mulla ei ole vissiin mitään spesialaseita, eli niin nyt se näyttää noita pro-tippejä, mutta kyllä mä noitiin. Että tää pakko vaan tämä niinku koittaa näillä ketjuilla hakata.
ketjureaktiota tuohon noin. Se on kyllä hyvä, että tuossa toi healttipalkki sentä. Muistaakseni jossakin peleissä on sellainen tyyli, että sitä healttipalkkia edes näykkääs. Eli sun pitää vaan tahkota sitä sokeena sellainen, että kuole ja toivoa, että onko sun manaa vielä. No muista, kun me pelattiin Viakain ja noittakaan sitä God of War 1 vaikeammalla, eli Gaad modella. Sitten siinä oli just sellaisia kunnon bullshit-kohtia, että niinku, no niin, quick time. Että niinku, siinä oli sellainen, että mut loppui niinku manaa. Sitten mä ajattelin, että jos mulla olisi yksi palkki manaa, että mä voisin käyttää sitä spesialiskuun, niin sit mä pääsin sen kohan, mutta en mä päässyt sen. Kyllä mä sit, se oli sellaista niinku, testailua, että kyllä mä sit päästiin se porukalla tahkottiin sitä God modea. Mut siinä oli kyllä kans, näissä peleissä oli se tyyli niinku pleikkarin parhainta grafiikkaakin. Tehty trikeellä sellainen. Että nythän tää on niinku PSP-tasoa. Ehkä vähän paranneltu jopa jotain tekstuuretta tai se PSP on huonompaa kuin PS2, että se on niinku kuin PS1.5. Toi tydyt, kuulostaa samat musiikit mitä niissä kaikissa. Jotkut näistä kappaleista kyllä tosi äijäily. Tämmöistä niinku eeppistä sotashittia niinku. Ah, nyt tässä joku putsle, että noit pitää varoa noita tollasia renkuloita. Joo, me vissiin tässä muistaakseni, tässä tuli semmonen niinku partajorma tulee täältä seuraavaksi. Sen ohi mä muistaakseni pääsin. Sen pään muistaakseni muussatti jollain tämmöisellä jutulla. Tässä on meininki brutaalimpaa, kun se oli Mortal Kombatissa. Että se olisi tassiaa kerrankin, että tässä niinku tässä tehdään äijäilyä sellaiseen oikeaan suuntaan, että kunnon väkivaltaa vaan, se kanssa on semmoista väkivaltashittia. Joo. Nyt mulla on vissiin se vanha seivikin täällä. Tarstuvako tää hidastelee tässä seiviruudussa, että se tekee joku tuplaseivi. Nyt sun on pakko katsoa näitä. Se tietokoneen niinku semmonen nopea, että sä painat vaan tää F15, quick save. Niin heti seivattu, se on asiaa kyllä. Mutta ei edes konsoleilla se aina, se on jotenkin aina semmoista monimutkaisempaa. Se on yksi juttu, mikä näissä konsoliutuissa kusee. Tää on vähän niinku olemme tää roolipelimeininki, että sä keräilet näitä kuulia ja saat lisää healttia, jee. Paitsi, että sä et sit niinku expaa mitään, vaan sä niinku, jos et sä löyä niitä, niin sä et saa myöskään sitä. Mutta ehkä se olisi sama vähän kuin noissa roolipeleissä, että sun pitää saada kieri tai muuta, sä et saa sitä kieriä paremmaksi mitenkään. Eli se on periaatteessa vähän sama meininki. Tää on just siistiä. Ehkä noit kuulis on vähän se ongelma, että niitä olisi ehkä pitänyt vähän nerfata, että ne ei näyttäisi noin kirkkaat. Että se verenlento kirkkaammaksi ja sit kuulat niinku vähemmän semmoiseksi. Se on semmoisia pikkuputsleja. Että tää kamerakuvakulma on oikeastaan oikeassa paikassa melkein. Pystyykö mä uija täällä järvessä? En ehkä pysty. Kakkosessa pystyy uija meressäkin. Eli siinä oli kakkosessa oli tosi paljon semmoisia niinku one time only juttu, että sä pystyt hidastamaan aikaa, sä pystyt uija meressä, sä pystyt lentässä sen tartsan liaanilla ja kaiken maailman shittia siinä, siksi se oli niin siisti. Ja se tredailee, muistaakseni päässyt siinä pelissä siitä medusapossia pisemmässä, semmonen ihrapaska medusa siellä. Siksi se väitti mulle, että God of War 3 on parempi kuin se trollolla. Se on ihan paskaa verrattuna siihen kakkoseen. Mut sekin tyyli julkaistiin vasta ehkä 10 vuotta sen kakkosen jälkeen, että ei niitä voi sellainen niinku mitata. Pitäisikö tässä hidastaa aikaa vai? Pitäisikö mä nyt juosta tonne? Fuck my life. Fuck my respawn, oikeesti. Nyt näin ei ole tietenkään missään speed walkthroughissa kiinnostavaa nähdä tämmösiä jumituksia, että nuuppi pelaa. Mee sinne looseri, sit kun sinne käy kattoo sinne, kattoo semmonen käy rakettaa itsekin, että eikö tää peli osais pelata. mä nyt esitän tätä vaan, että tää liittyy mun taiteiluihin tää peli, tajutsä. Sen takia mä tätä gameplaytä näytän tässä. Mee nyt sinne piece of shit, mee nyt äkkiä. Nonni, oli siinä tommonen, että jossain niissä on semmoinen, että sun pitää tyyli, pystyks mä ottaa kiinni näistä. Sit muistaakseni niissä on semmonen häkki,
hacksors niissä peleissä, että tälleen kun sä otat kiinni, niin sä oot niinku kuolematon silloin, kun se tekee sitä animaatiota. Ja sit toi vaan seisoo tossa. Ja sit kolmasessa oli muistaakseni se, että sä pystyt ottaa kiinni sen ja sit sä pystyt niinku heittää sitä, valita sen kohteen, että mihin sä heität. Ja sä tapat montaa ja sä pikappaat niitä ja heittelet niitä pitki seiniä, että se on aika siistiä. Mut niissä kaikissa on vähän erilaiset juttuja. Tässä PSP-versiossa oli tietenkin se, että PSP-ssähän ei ollut alun perin edes mitään kahta tattiakaan siinä ykkösessä siis. Eli sitä oli tehty sen mukaan, että tässä ei olisi niinku toista tattia tässä ohjaamassa. Sitä aika hyvin on saanut tehty tämän kerran. Nyt mä niinku väistän kyllä tattilla ja ohjaan toisella tattilla. Et aika hyvin oli saanut sen olemattomat kontrollit toimimaan tässä PS3-versiossa. Ja paljonkohan tää on nyt rekordannut tätä, mutta ainakin ootahan mä renderoin tää kanavasta 58%. Ja paljon sitä on nauhoittanut, että en mä näe sitäkin nyt. Mä nyt tahkoon niin pitkälle kun jaksan, vaikka sit mä katsoin, että pistääks mä poikki sen shitin siitä. Toi bossi oli tommonen niinku final form pelle, että näköjään se pitää tappaa monta kertaa, mikä on aika perusmeininki. Siinä toisessa PS2-pelissä oli kans joku tommonen, mutta mä muistan minkä näköinen se oli. Mut siinä sekin oli muistaakseni semmonen, että se piti tappaa monta kertaa, kun yksi kerta ei riitä. Kato, se pitää ekan se pitää tappaa, sit se muuttuu undeadiksi, sit se pitää tappaa, sit se muuttuu undead robottimutantiksi, sit se pitää tappaa, se tuo niinku aina takaisin jonkun, jollakin magicillä sieltä. No on se ihan hyvä, että se näyttää noin ProTipit kerran. Toikin on P1-säskin pystyy tekemään tota vähän semmoista niinku vaihtelua tähän tappomeeninkiin. Sit se mun pienempi pikkuvelikin sanoi, kun se katsoi mun sitä kolmosen pelaamista kerran. Että se sanoi, että tätä peli on tosi siistiä katsoa, kun tässä tapahtuu vaan koko ajan. Niin, tää on koko ajan semmoista kunnon action. Että ei mitään saas niinku. No niin, toi on se yksi partajorma. Tää ei ole semmoista niinku porettavaa roskaa, missä käydään niinku jotain RPG:tä, missä jumitat save pointtien välillä ja sit sä koetat levuuttaa semmoista niinku tahallista turhaa pidennystä. Ihan kun siinä on jotain kontenttia, vaikka ei siinä ole mitään kontenttia. Se on semmoista bullshittia. Vähän liiakin moni roolipeli tekee just semmoista. Mun on pakko siis katsoa tätä, kun tätä pystyy skipata. Tosta tulee meille joku mustaparta. Mutta ehkä tää joku Mustafa Da MadaFaka, mikä pitää tappaa nyt. Kek. Joo. Blow it out your ass. Keep the change, you filthy animal. No niin, sillä on tommonen Enchanted Fire Blade tuolla. Nää ättit pitää tappaa yleensähän roolipelibosseissa tai morpeissa semmonen, että jos siellä on ättejä, niin tapa ne ätit ekana tai muuten ne nylkee sut perseeseen. Niin kuin, että sä, no niin, tääkin muuten, mä arvasin, että se spaanaa lisää näitä, että sillä ei ole mitään väliä, tapat sä niitä vai et, niitä tulee loputtomasti oikeasti. Paitsi niissä voi ehkä farmata expaa, kato. Tää kuulat on siis expaa, niin sä enchantaat, sä siis upgradeat aseita paremmaksi, eli katsotaanpas, voiko tässä farmata näitä. Voi vissiin, mutta aika hitaasti. Eli näitä tulee loputtomasti varmaan. Eli sä pystyt värjättäisiin levuttaa aseet maksimiin, mutta tyyliin se käy porettaa pikkasen, kun sä oot 10 tuntia tehnyt sitä samaa, että hohojaa. Ei sitä ihan kannata tehdä. Mä en tyyli edes muista, mitä liikkeet tässä pystyy tekemään. Mistä mä blokkaan tästä? L1:stä. Ja se onnistuu takana näkään L2:stäkin. Syökää oikeasti paskaa, pojat. Mä jotenkin peikkaan, että tää blokkaa mun iskut, jos se iskee sitä tuohon kilpeen, eli se on niinku kuolematon periaatteessa kilpi. Tarkoittaa sitä, että se ei mene läpi se damage. No kyllä mä ainakin näen, että se ottaa damage onneksi. Noni. Quick kompoa perseessä. Nyt se pää murskataan, se voi siistiä. Mä feilasin sen. Eat a dick fuckface. On kyllä tosi kämästä nämä grafiikat verrattuna siihen PS3-peliin. Tai siihen PS4-sen remasteriin. Mut ei näitä pelejä nyt. No,
PSP-peliksi. Aika jeessii kamaa. En tosin silkkukonsolilla pelannut oikeastaan mitään. Se oli semmoista, en mä tue noita käsikonsoleja, se on semmoista rahastusroskaa. No niin, jääks tää jumiin vai? Mä luulin, että se ei jumi, onneksi ei. Pää mussetaan muistaakseni jollain... Ties mitä. Pää pitää kerätä, trofi yksi pitää saada pää. Siitä juteltiin eilenkin tuo chatissa, että se on siisti, jos roolipelissä saa niitä päitä kerätyä. Niin kuin, niitä voisi mountata, niin kuin, mounttaa niitä päitä. Niin kuin. Boom, tsch, boom, tsch. Kuole. Boom, headshot. Se ei ollut headshot, vaan se oli headshot. Eli se on niin kuin astetta kovempaa shitti. Voisi vielä ruumiin räjättää. Mutta ei siellä ole enää mitään ruumista jäljellä, kun se on kivettynyt tuohon lattiaan, se objekti. No niin, mitäs mä pääsen? Onks tää rikottava tää arkku tässä? Nyt mä ajattelin jotain ihan muuta täällä. Onko tää nauhoitus aika mennyt jo pidemmälle? Kai se on. Ai mun pitää käyttää sitä F-reettiä. Okei. Okay. Mitä mä käytän sitä? Efreettihan se ifrit siis. Se on periaatteessa sama shit.